Invito. Uma lauta! Perkele! Turtamaan sun pääs, että unohtuu hetkeksi, eikä kaaheen paikka tämä mua liian loppuun. Saa vastaan. Helppo alennus. Koska Don't hurt.
Voi saatana! Se on paljon Tää on kyllä yks kyrvä syy. Mamma poika perkele. Vitun dorka. Kyllä yks kyrvä syy. Jumalauta! Ja helppo juttu on.
Jaa, että sitä otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle. Haista vittu! Vitu mulkku.